kaikilla mun tilaajilla nämä on taas Krautopea. Ja mä oon tällä hetkellä noobi ja aika No, joo, mä oon pro. Igor parempaa kuin mä. Kattokaa. Se tapahtuu 3, 2, 1, 0. No, mä en oo noobi. Mulla on Angel vinksejä. Oi ei. Noin, mulla on tän hetkeksi Angel plus vielä. Täällä. Saanko yhden? Et. Miksi? Mä täällä teen miten vois skämmää. Mä näytän eka Igorilta. Ei kun tätä tyypiltä. Mitä Noin. Ei. Okei, mä teen Igorilta. Kattokaa, tehkää vaan dropatkaa ja sano drop hold to win. Ja sitten mä teen mä lyön noin, mä kirjoitin bandae ja sitten huuda. Noin, kattokaa. Noin. Ei. Uba. Mä en oo skämmär, mä vaan näytän miten voi skämmää. Anna. Oota, mä voin ostaa. No 4 vielä. 3 4. ja lisää. Käykö? No ehkä. Tade. Mä voin vaan itse. No mulla on helpompi. Niin no. 3 vielä ja vielä. Oho. Noin 3 vielä. Käykö ja paahtoa? Ei. Okei, mä menen ostamaan. Okei, moikka. Moikka. Hold. Mä tuun ihan siellä. Mä oon tän hetkellä vähän huono. Hitsi! Se on huono kuin mä. Vähän. Mikä hitsiä, Danila? Mitä? Oikeesti. Mä en voin päästä. Oota vielä. Danila satani. Danila santaa yksi lumpaan helpottaa. Danila 5, 5, 5. Danila 5, 5, 5. Nopeasti. Taki kucing. Taki kucing. Taki kucing. Kucing. Ootakaa vähän. No niin. Mene takas mun maan. En kyllä. No melkein. Tosi melkein. Etpä. No kyllä. Jos tuutaan 31 sugarikäännä siitä. En tarvii. Okei, sitten. Vielä. En ikinä. Mulla on viimeinen vielä. Ai. Haluatko ostaa Robefor vielä? Ei, en halua. Miksi sulla sit on se setti? En mä tykkää Robesta. Miksi? En tiedä. Tuumään on ad. Jatketaan skämmää. Mä tuon. Tai me tehdään tänä skämmää. Oikeesti? Mitä? 5. Suomi. Mitä? Mitä? Sä oot noobi. Miksi? No
Okei, mä tuun. Parkuuri. Anna Aada. Anna Aada. Mä kuulun. En mä ihana siitä enää. Oikeesti. Sitä sait. Sä olet skämmeri. Sitä sait. Paska. Okei. Noin. Oikeesti. Mä oon skämmer. Miksi sä rikoit? No koska sä pölläsit multa toi huude. Okei, mä annan sen. En mä ikinä. Okei, mä annan. Noin, mä annasin. Niin. Kiitos. Mä tuon ihmisiä käytä. Ei. Miksi? Tehdä skämmiä. Okei. Huisin mä en teen sua. Mä skam. En. Please. Ei. Okei, mä menen. Pinball. Joo. Pinball. Mä meen ostamaan. Mhm. No niin. Mikä voi ostaa? Shabai. Noin. Skanni. Lol. Se lähti pois. Mitä me voisi tähän tänään tehdä? Mulla on vielä pieni farmworld. Mä menen sinne nyt. Ootakaa, mä ostan pinball-siidejä. Pinball.
Aivan. Noin, ne on täällä. No, me jatketaan. Igor must be. Voidaan niin. Ei ikinä. Me tehdään